Arvoisa puhemies! Koronatilanteesta saamme ensisijaisesti kiittää kansalaisia, mutta hallituksen koronatoimet eivät ole olleet kaikilta osin oikeudenmukaisia, vaikuttavia, välttämättömiä tai oikeasuhtaisia, esimerkkeinä nyt vaalien siirto, ravintoloiden kohtelu ja liikkumisrajoitusfarssi. Rajojen kohdalla sen sijaan löysäillään edelleen. Suomessa kevään lämmön odotetaan hillitsevän covid-epidemiaa. Intiassa lämpö ei tunnu estävän tilanteen kehittymistä katastrofiksi. Exit-strategiaa suunniteltaessa pitää pitää mielessä se, että joka ikisen tartuntaketjun alkupää on siellä ulkomailla. Rajojen terveysturvallisuudesta tulee pitää tehostetusti huolta, etenkin pandemiasta pahiten kärsivien alueiden ja maiden, kuten Intian osalta. Ulkoministeriön matkustusohje kehottaa kuitenkin edelleen vain välttämään tarpeetonta matkustamista sinne. Intian virusvariantti tuntuu kestävän lämpöä vallan mainiosti. Meillä ei ole varaa päästää sitä Suomeen. Puheenne tai tekonne eivät toistaiseksi vakuuta. Miten estätte variantin pääsyn yli Suomen rajojen? Kunnioitettu puhemies, aivan ensimmäiseksi pandemian alussa tehtiin toki sellainen valinta, että suojellaan kansalaiset, pidetään heidän hyvinvoinnistaan huolta ja estetään tehokkaasti epidemian leviäminen. Toisessa vaiheessa tuetaan sitten taloutta, tehtiin takauspäätöksiä, tehtiin kehittämistukia, pistemäisiä tukia, yleistukia viimeisessä vaiheessa. Tutkimusten mukaan nämä olisi täytynyt tehdä toisinpäin, eli aloittaa sitä yleistuesta. Ja nyt kun yhteiskuntaa avataan asteittain käänteisesti, mitä on suljettu, niin taloutta täytyy kuljettaa siinä mukana käsi kädessä. Ja mikä on se analyysi siitä, että miten täytyy niitä tukia kuljettaa tässä mukana loppuun asti? Ja meidän täytyy huolehtia näistä yhtiöistä, mitkä on toimineet vastuullisesti, ja tukea heitä loppuun asti tässä. Ja toki huolehtia sitten myöskin valtion taloudesta. Ja kyllä tässä vähän huolestuneena katsoo näitä päätöksiä, mitä on tullut, jos kehykset ylitetään 900 miljoonalla ensi vuonna ja 500 sitten 2023.